No niin, ja tervetuloa uuteen Minecraft-videoon, nyt jakso 60. Joo. 60. Kuten näette, niin me on tässä siirtää tämmöstä härveliä, ja me jos tajusit, että me voisin tehdä tämän paljon helpomminkin. Noin. Ja noin. Ja sitten niin. Batteriboksia, batteriboksia. Noin. Elikkä kuten varmaan ehkä kaikkeista viisaammat pystyy arvaamaan, niin me on siirtää tätä nyt tonne päin, tonne sivulle päin. Ja niin. Tässä kestää pieni hetki. Plus sitten niin, tämän liikuttaminen, tämä vie ihan järkyttävästi energiaa. Mä oon kohta kuluttanut 2 batteriboksillista. Ne jo tän... No, siinä meni melkein 2 batteriboksillista yhden chunkin verran liikuttamiseen. Elikkä niin. Nyt saan jonkun verran tässä klikkailla. Ja sitten niin me pitää... Koska me vaan varastin tuolta sen moottorin, mikä niinku liikutti tätä niinku tuonne päin. Ja me sillä liikuttelen. Tätä me pitää sitten tehdä siihen se kohta, että se liikkuukin tonne päin, eikä tonne päin. Kunhan nyt ensin saa siirrettyä tän kohta 2 chunkia menty. 2 jäljellä. Tää kyllä taitaa olla patterboxit ihan niin kuin silleen valmiit kohta. Ja niin. Eli käyn vielä vähän muutaman kerran klikkailen. No niin. Nyt tää on menossa alaspäin ja... Niin. No joo, tää on nyt niinku yhden pykälän täältä päin aloittaa enemmän kuin mitä toi on kaivannut, mutta... No jaa. Tää on... Oikeastaan me voisin testata kyllä ensin, että niin tää kulkee. Elikkä... tämä. Rikotan toi tosta ja että on oikein päin. Kyllä. Ja nyt on vipuja tonne. Näyttäisi toimivan. Meni vissiin oikeaan suuntaan. Joo, taisi mennä. Elikkä... Tai no joo, me siirrän tätä tonne päin, koska minä Eva on semmonen. Se häiritsis myöt, jos taas eri kohdasta aloittanut. Noni. Nyt tää on tässä ja tää nyt saa lähteä niinku kaivelemaan tuonne päin. Joo. Noin. Pistä toi tonne. Ja... Nytte. Tulkoon se aurinko... Tai no siis... siellä. Kyllä tiedätte, missä se niinku on. Niin, niin siellä kun on se aurinkopaneeli tehdas niinku toiminnassa. Niin, niin mä ajattelin, että me tän... No niin, pik meni hiljaa. Niin, niin mä voisin tänne tehdä vähän lisätä automaatiota. Lää. Että kun suomi on vaikeeta. Niin, niin, niin kuin just silleen, että... no kun täällä on näitä kaikki juttuja. Niin jos täälläkin, niin, niin tää... Resin. Me pitää aina silleen. Manuaalisesti voi laittaa manuaalisesti ottaa pois ja sille. Niin, niin. Että me niinku sitä vähän automatisoin. Elikkä me tarvitsen. Oikeastaan kun mä mietin, niin me tämän tehdä tämän silleen, että täällä niinku tämä olisi, vaikka niin tämä on varattu resinille. Elikkä minä tarviin ainoastaan ME-importin stick interface kable, joo. Elikkä piston.
lime ja niin, joo, tälleen. Interface. Nyt mun kaapelit taitaa muuten kaikki olla siellä. No, meillä täällä muutama. Ja rautaa. Noin. Ja tää 5 kaapeli ei kyllä riitä. Stäkki. Ja noin. Sitten laitetaan se tuohon. Me oli jo silleen, että nyt te älä kaadu. Missäkään muuten on lähin tommonen kaapeli. No, no ei kovin kaukaa. Olisiko mutta 5 riittänyt? Katsotaan. Ei ois. Se on ihan yhdestä kiinni. 1 kaapeli. Noin. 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 Tää oli vaikeeta. Vähän kuparia. Ihan kun meillä olisi kuparista pulaa tai silleen, mutta joo. Okei, okay, elikkä nyt vielä katsotaan. Joo. Tuohon ei pysty, vai pystyykö muuten? Onko me kokeillu? En. Bullcraftin juttu. Tämmönen fasade. Ja siis se on ihan vaan tämmönen struktuuripaippi ja prikki. Tai no, mikä tahansa muu. Niinku, mitä materiaalia nyt haluaa käyttää. Elikkä onks mulla yhtään tämmöstä strukturepaippia? On yksi. Eli mä tarviin 2 lisää. Niin ja mä laitoin sorankin menemään sinne rekykloitavaksi. Nimittäin uudemmassa versiossa ainakin näitä pystyy käyttää. Mutta mä en oo ihan varma voiko sitä tässä. Elikkä kuten näette, niin se valmistuu tossa noin suht äkkiä. Ja nyt meillä tuntuu ihan siltä, että kohta tulee aivastus, mutta me toivotaan, että me aivastetaan. No niin, se katos. Joo, elikkä voiko? Voi, hei, näitä voi käyttää, jes. Okei. Okay. Niin kuin tolleen, noin. Niin se menee vähän niin kuin läpi. Siinä on tämmönen pieni graafinen puki, mutta no jaa, on se hienompi, kun siinä on semmonen aukko. Joo, oikeesti me voisin laittaa tähänkin. Jos mä rikon tosta ton. Noin. Ei kun. Noin. Joo. Voiko tähän laittaa? Ei. Joo. Mikä tolleen noin. No. Seuraavaksi pitäisi keksiä joku keino, miten mä saan tota resiiniä. Niin kuin silleen edes niinku, no, minä en halua niinku täysautomaattista, koska niin sitten loppujen lopuksi me olisi täällä näin nää kaikki trivet täynnä kumia, koska sitä tulisi niin paljon. Niin meillä on pari juttua, mitä me on tehnyt niinku aikaisemmin. Tää on oikeastaan ainoastaan, ei mulla ole kuin yksi, niinku mikä olisi tämmönen puolautomaatti. Nyt ei puhuta mistään aseista, mut niinku siis semmonen, että se keräis automaattisesti sitä kumia aina silloin, kun mä käsken sen kerätä niin kuin sen yhden satsin. Ja se olisi tällä computercraftillä semmonen turtle. Ja mä en tiedä just, että kun ikkuna auki, niin siellä tuulee vähän, että kuuluukaan se miten tässä mikissä. Jos joku muistaa, että on minun siellä Nameless FTPssä, niin pitäis mennä, niin meillä on seinä näitä resin spotteja, sit meillä on turtle vaan silleen, naps, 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 keräs ne.
Haluaisinko me tehdä semmosen? No joo. Kai me voisin. Tai... Ei muuten. Koska me en halua mitään uumattarasysteemiä tänne tehdä. Niin kuin oikea se käyttö. Mä katon. Slimeball. Olisiko täällä mitään tämmöistä systeemiä, mitä me mahdollisesti voisin käyttää. Niinku silleen, että mikä ei vaatisi niinku tuommoista resinin keräämistä. No ei, muuta kuin nois slimepallot, mutta ne nyt on vähän niinku silleen, että jää. Mitäs ihan pelkkä kumi? Onks tähän mitään keinoa muuta kuin resin? No jos ei oteta mitään näitä ampia juttuja. Koska jostain syystä ette tykkää katsoa niitä, niin ei mennä. Mutta ei innosta sit niitä säätää, jos kukaan niitä ei halua katsoa. Ei mun kyllä oo. Joo, eli mä tain tehdä semmosen turtle tree tap sydämin. Ja myös oikeastaan siirtää ehkä joskus jonnekin, mutta katsotaan nyt. Eli me tarvin turtlen. Ihan tämmönen perusturtle. Ei XP, vaan ihan perusturtle. Ja sitten me tarvin triitäpin. Näin. Ja näin. Triitäp turtle. Joo. Elikkä. Mitäkö mitään toteuttaisin? Jos me kaivan semmosen niinku jonkun pienen semmosen jutun, mihin mielestä niinku pystyn laittamaan vaan näitä, et niinku silleen, että kun noi... No me ollaan mitään blokkeja. Kun noi resispotit, kun ne voi olla niinku tolleen neljään eri suuntaan. Niin niinku silleen, että mulla olisi niinku tämmönen tolppa. Niinku. Et sitten niin, se kävisi niinku vaan silleen naps, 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 ylös, naps, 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 naps. Niinku silleen niin. Kävisi keräämässä ne. Sitten tulisi alas, puottaisi ne jonnekin. Ja... Niin. Joo, me voisin tehdä sen silleen. Ja niin joo, näitä pystyy siirtää portal gunilla. Että... Tai gravity gunilla. Et näin ja noin ja se pysyy siinä samassa kohtaa, että noit ei pysty kääntämään vissiin ehkä. Ei minun tietääks ainakaan pysty kääntämään. Joo. Elikkä minä nyt nukun tästä ja sitten minä kaivan jonnekin jonkun ja kerään sinne vähän noita puita. Okei, nyt on täältä kaikki tämmöiset jutut vissiin kerätty, ainakaan minä huomaa siellä enää mitään siitä välistä, vaan niitä napsinut ja tämä näyttää tältä. Mielenkiintoista, että näitä on 1, 2, 3, 4, näitä on 5, 6, 7, ja sitten näitä on 8, 9, 10, 11. Niitä on yli kaksi kertaa enemmän kuin näitä. Oikeastaan melkein kolme kertaa enemmän kuin näitä. Vähän epäilen, että tämä ei ole ihan sattumaa. Aika mielenkiintoista kyllä. Joo, elikkä, ja tämä on oikeastaan se korkeus, mihin minä aion, niin kuin tolleen korkeimmillaan nostaa noin. No joo, meillä on muutama, minkä tosta suunnasta minä en ole ihan varma, että mitä ne oli, koska ne tuhoutu. Koska siis, jos tommonen niinku tippuu jonkun tortsin tai tommosen
tämmöisen päälle tai semmoisen, niin se muuttuu tommoseksi itemiksi, mikä on ihan siis perus rubberwoodia, missä ei ole mitään resinpaikkaa tai semmoista. Et niin. Mutta minä nyt napsin tässä nää ja istuttelen vähän lisää puita ja täytän tota koloa. Ja niin. Okei. Elikkä nyt niin, kun tuo on valmis, niin täytetäänpäs tämä polttoaineella. Elikkä refuel all. Ja tän pitäis riittää jonkun aikaa. 122 000. Joo. Kyllä se riittää jonkun aikaa. Seuraavaksi. Se on täällä. Elikkä mä oikeesti mietin, niin kannattais ehkä laittaa tohon tortsi. Elikkä tää on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 blokkia korkea. Ja mä voisin ehkä tän reijän peittää täältä katosta. Elikkä se on 11 blokkeja. Joo, se on muuten oikeastaan aika kiva luku. Joo. Noin. Elikkä. Mä kirjoitan tähän tämmösen pikkusen ohjelman. Okei, eli myös tuntuu, että tähän taitaa toimia. Eli kuten näette, niin se oli erittäin lyhyt koodipätkä. Ja edit, ei kun, mikä se on nimeltä, ihan vaan threadapp päälle, noin. Elikkä, joo, erittäin yksinkertainen pikkuinen koodinpätkä. Ja au, pieni juttu. Edit, threadapp. Eikö niin joo. Tää oli 11 blokkeja 10. 11 kertaa. Sitten seuraavaksi tän pitäisi tulla turtle.up. Eikö sit se olisi niinku tällä korkeudella. Sitten, eikö, tai siis sen pitäisi tulla 3 kertaa ylös. Ja sitten sen pitäisi mennä 2 blokkia eteenpäin. Eli turtle.forward, turtle.forward. Noin. Sitten seuraavaksi. Joo. Seuraavaksi se tyhjentää ton inventorin. No joo, ei sillä koskaan tuu 3 slottia noita resineitä. Niin toi riittää. Elikkä turtle.select i turtle.drop. End. Sitten. No niin joo.
Select. Ihan vaan varmuuden vuoksi. Yksi. Ja seuraavaksi se turtle, se menee taaksepäin. Kaksi kertaa. Ja mä pystyn sitten tekemään tuolla for, mut mä ei jaksa. Sitten seuraavaksi se menee turtle, seuraavaksi pitää mennä alas 13 kertaa. Elikkä... Meillä on iso niin. Mä tykkäsin, että meillä on iso kirjaimi täällä näissä jutuissa. Ei silloin vissiin oikeastaan mitään muuta. Niin kuin väliä. Muuta kuin, että mä vaan tykkään siitä. 14. Do. Turtle piste. Down. End. Joo, elikkä nytten tää... Tän pitäis toimia. Mut... Koska mä en ajatellut, niin mä olisin voinut ehkä tehdä ton silloin alkuun. Ja nyt mä olisin voinut tässä niinku testata, että toimiiko se. Nyt mun pitää ottaa, että niin... Noi kaikki resinit kasvaa takaisin, koska niin jos se et riitä päät tota resintäplää, missä ei ole sitä resiniä kasvanut takaisin, niin erittäin suurella todennäköisyydellä se tuhoutuu, jolloin se pitää niinku, no, pitäisi korvata uudella tommosella. Ja minulta ei huvita. Joo. Mä olisiko laittanut bauksiteen tänne ja tänne oli jäänyt tätä sodalite. Dustia. Mene sinne nyt vaikka sinne. Joo. Joo. Elikkä... Seuraavaksi. Okei. Kokeillaan tätä. Elikkä... Resin. Ei kun... Top. Ja... Äkkiä pois. Me pitää tehdä tuohon vähän parempi tommonen käynnistysjuttu. Varmaan tuolla redstone, että me painan nappulaa niinku tosta josta ja... Niin. Mutta... Tää siltä, että se kerää tota... Resiiniä. Ja... Sitten... Mihin suuntaan se niinkun... Lähtee sitten menemään. Meneekö se pohjalle? Meneekö se? No. Joo. Just tolleen. Hyvä. Kaikki resiinit on vissiin täällä. Käsittelyyn. Ja tänne ei jäänyt yhtään. Eip, hyvä. Ja kato, yksi on kasvanut takaisin. Fuel. Refuel. Joo, elikkä polttoainetta ei ole kulunut paljon yhtään. Elikkä me on... No... No joo, mie et sano tälleen. Mun ei tarvi koskaan laittaa tuonne enää polttoainetta. Joo, mä et sano sille. Ja, niin. Elikkä... Tää jakson voisit kuitenkin lopetella tähän. Ja... Pitää tänne vähän tota toriumia valmistella. Mutta niin, niin... Joo. Mä... Ei kun... Tuossa muuten kesti. Noin. Elikkä maailmalla taas löytyy kuvauksesta. Täällä on muuten YKK. 5, 6, 9, 12, 24, 48, 60. No melkein 72 täkkiä. Joo. Niin, maailmalla taas löytyy kuvauksesta. Niinku aina, koska jakso 60. Oliko tää 60? No, jos tää oli 60, niin sit löytyy, mutta jos ei ollut, niin sitten ei löydy. Ja niin. Elikkä me vähän tuonne tuota toriumia pesäilin. Me taitan tehdä silleen, että me laitan tänne niinku yhden kompressorin ja niinku silleen, että se automaattisesti täyttäisi tota. Ja sit mä haluaisin ehkä ensi jaksossa selitän
Ja sitten niin käy laittaa ton poran päälle, koska tää servo on ollut päällä. Tai niin, siis kun jos nyt joku ei ole vielä huomannut, niin meillä on tää silleen serverin pyörii. Tää on ollut päältä jos kuumat tuntia, tää silleen, että mä en tehnyt mitään, tuo poras voi olla päällä, mutta se ei ole päällä, koska mä unohdin laittaa sen päälle silloin, kun mä lopetin ja silleen ja kun vieraita ja silleen ja kello on niinku 00:20. Nyt kun mä kuvaan tätä loppua nyt tässä. Joo. Oikeastaan tää on ollut niinku melkein 10 tuntia silleen, että no joo, kumiskin. Elikkä, niinku aina, niin muista tykätä, kommentoida, sypätä, niin edelleen. Ja heippa. Ja se pora on ihan tosi jossain 100 päässä.